No nyt me ollaan saavuttu kieliopintomatkaa tänne Tallinnaan. Täällä on oikein torvisoittokunta vastaanottokomiteana ottamassa meitä vastaan. Täältä on Tamsaaren puisto. Aiku kivaa. Ja tosa te näette itse Tamsaare. Me nähtiin aika paljon muitakin tuttuja, niin kuin Elton Johnin esimerkiksi ja Freddie Mercuryn ja Marilynin ja Chaplinin. Tota mä en muista. Ja Lyytiä Koitula. Minustakin ne yritti hirveästi ottaa siellä kuvia, kun ne näki tällaisen tunnetun henkilön. Vaikka niillä itsellä on Risto-Matti Ratia ja hänen anus. Oli siellä jotta ruotsalaisiakin, ei me niitä katsottu. Sitten mentiin isoäidin luo, kun tuli nälkä. Onneksi meidän mummilla on tää kesämökki täällä, että voi vähän istua ja levätä. Mitä saa 15 pennillä? Lautasellisen hyvää ja ravitsevaa Eloveena kaurapuuroa. Sanottiin 70-luvulla. Juu, tämä on nyt viimeinen hotelliaamiainen. Nyt ollaan lähdössä kohta Suomeen. Ei mulla kummempi terveisiä. Ilma on ollut aika huono, mutta niin se yleensä aina muutenkin on. Nyt ruvetaan syömään. Eikä saa puhua ruokasuus, niin mä lopetan nyt tähän. No niin, kuule, kerros nyt sit meille, että minkä ihmeen takia sä olet alkanut YouTubettaa? Sä et ole edes tällainen alfa-uros niin kuin mä. Hei terve, sä oot tollanen jäätävä tankki.